on. Yes, indeed. Got a cool symbol on it. The dark sign brands the undead. Yeah. Food. And in this land... Let me out of here! The undead are corralled and led to the north. And Finland. Where they are locked away to await the end of the world. We living in the end of the world. Like a pyromankeli. This is your fate. Mä tän enemmänkin otan kodittomat äijät. You got any chains? Village the... Ei. Jaa! Dungeon selkii. Kuka muutas... Vähän turhan paljon... Joo, vähän turhan paljon vielä. Pikkasen vielä tosta näin. Noin. Step you in the back, bitch. Okei. Okay. Let's see, mitenkäs mä otan ton... Ei. Hetki vai? Okei. Okay. Let's see. Pystynkö minä käyttämään sinua? Miten käytän sinua? No jaa. Mä sanoin, että sellainen kilju. And walk away, like a boss. Rest at the bonfire. Vattu ne magic. Total juusus. Okei. Nyt kun minä vain tietäisin, miten minä käytän näitä. Homo. Another hurricane! Odottakas vähän mun... Menee hetki, kun mä löydän ton nappulan. En oikeastaan tiedä, pystyis mä käyttämään vielä ton fireballia. No vittu, mitä vaan ton saatana täällä... Kun hikkisee miakalla. Bring it on, bitch! Ow! Okei, en tapa sitä! Minun sattu liika! Okei, tota tuu ettei nähnyt. Okei! Mennään sit vaan sen ohitte, kun en meistä meissiä kuitenkaan käytä. Kiitos! Haluaisin minun hikiset 60 sielua takaisin.
Au! No vittu. I got an arrow to my hand. Ottaisko kilpesi? Kiitoksia. Handex. Ah, we have an axe. We're gonna go full Gimli on your ass, bitch. Into light. Into fog. Olis täällä jotain mielenkiintoista? No, tuolla on ainakin jotain, mikä pitää hakea myöhemmin. Yes. Regrettably, but there is love in thine. Thank you. Täältä pääs nyt tonne alas. Joo. Joku tappoi itsensä jossain, mutta sen ollut minä. En ymmärrä, miksi me vähän vieläkään noit magicia käyttää. Out of my way. It is locked. Häh. Ei se ei kuolla. Okei. Selvä. Pyromancer Flame. Selvä, katsotaas. F, ei. Haa, nyt me voin käyttää niitä. No! Ei tiedä oikeesti, et vasta! Oi jumalauta. Et lyö minuu! No juuri, ei! Ei vittu oikein, sävetkää minua. Joo, saa hävetä direktööriä. Direktööri on paskapelaaja. Ainakin tässä pelissä. Ai ole! Jaa, rupesit tommoset heittämään. Haista paskaa.
Helvetti soiko. Eat shit, bitch! Kiitos. Antoiko edes sielu? No ei antanut edes sielua mulle. Pilgrimski, toivottavasti se nyt aukaisis ton yhden saatanan helvetin oven. Koska haluan tietää, miten sieltä tuli. Ah, saihan me 2 000. Aukasen nyt se, please! It's locked! Mitä helvetti se niinku on? Koska en tiedä, mistä sinne löytää avaimen. Baby! Au. Näistäkään ei vissiin löydy, mutta taida löyty mitään avainta, ei. Mennä pois. Good job, go straight ahead. Nyt se tulee se kotkotin. Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. To leave the undead asylum in pilgrimage. Let go of me, you overgrown bitchin'! To the land of the ancient lords.